Nyt on parin viikon ajan ollut niin harmaata ja pilvistä, että tuntuu, että kevät ei tule lainkaan. Ihan niin kuin jokainen päivä seuraisi toistaan täysin samanlaisena. Tuntuu, että mä teen samat asiat joka päivä. Ja herään sitten taas seuraavan aamuna täsmälleen samanlaiseen päivään. Ulkona on loskaa ja pilviä niin, että vaikka kevät on jo ihan kulman takana, niin ei tunnu yhtään keväiseltä. Tällaisina päivinä käy joskus mielessä, että onko tällainen yksinkertainen elämä maalla sittenkin vaan tylsä elämä maalla. Eikö elämässä voisi olla vähän enemmän tapahtumia ja jännitystä? Kun asuu täällä aika kaukana kaikesta, naapureihinkin on matkaa ja kaikkialle missä tapahtuu jotain, niin on matkaa. Tosiasiassa mä uskon, että niin sanottu tylsyys voi olla meille ihmisille hyväksi. Et se jos koko ajan vaan säntäilee tapahtumien perässä ja etsii ulkoisista asioista jännitystä elämään, voi olla ehkä vaan sellaista jotain keinoa peittää sitä, mitä sisimmässä tapahtuu. Jos taas uskaltaa antautua sille niin sanotulle tylsyydelle, niin alkaakin huomata ympäristössään kaikkea mielenkiintoista, mitä ei välttämättä olisi huomannut silloin, jos on koko ajan kiire ja paljon kaikkea meneillään. Jos malttaa olla paikallaan ja rauhassa ja koko ajan touhuamatta, niin voi löytää sellaista sisäistä rauhaa, jota en muuten olisi löytänyt. Silloin kun mä olin pitkään sairaslomalla uupumuksen takia, mä tein aika vähän asioita, koska mä en vaan pystynyt tekemään asioita. Ja se tarkoitti sitä, että monina päivinä mä en tehnyt oikeastaan juuri mitään. Ja mä saatoin vaikka istuskella puutarhassa pitkään. Koska se ulkona oleminen ja kaiken sen pienen elämän seuraaminen mun lähellä toi mulle edes jotain sitä vähää iloa, mikä siinä hetkessä oli saatavissa. Ja vaikka sellaiset päivät saattaa kuulostaa tosi tylsiltä, niin mä koin niiden kuukausien aikana kuitenkin monia sellaisia juttuja, jotka on jäänyt mieleen tosi hyvinä kokemuksina. Esimerkiksi kerran mä olin istumassa puutarhassa aamuauringossa. Mä olin istunut siinä jo varmaan jonkun 15 minuuttia, silmät kiinni, täysin paikallani, kun mä tunsin, että mun polvelle laskeutui pikkulintu. Ja mä säpsähdin ja pelästyin sitä ja se lintu lensi pois, mutta se oli todella upea kokemus. Se lintu varmaan luuli mua joksikin puutarhakalusteeksi, ja koska mä olin niin paikallaan, niin se uskaltaisi istahtaa siihen. Mutta mä en usko, että mitään tollasta koskaan tapahtuu sellaiselle ihmiselle, joka koko ajan säntäilee ja jolla on koko ajan kiire. Nyt kun mä voin paljon paremmin ja mun elämä on taas enemmän tapahtumaan täyteistä, on kaikki tosi erilaista ja haasteet on erilaisia. Koska mä pystyn taas tekemään paljon erilaisia asioita ja mä haluan tehdä monenlaisia asioita. Haasteeksi on tullut se, että miten löytää sitä sellaista sisäistä selkeyttä ja läsnäolon taitoa, kun samalla on paljon asioita, joita pitää tehdä ja joita haluaa tehdä. Niin nurinkuriselta kuin se kuulostaakin, silloin kun mulla meni tosi huonosti ja mä en pystynyt oikein mihinkään, niin sellainen läsnäolo, hetkessä oleminen oli ehkä vähän helpompaa silloin, kun ei ollut paljon tekemistä tai ei pystynyt tekemään paljon asioita. Ja nyt tietenkään mä en sano, että olisi jotenkin ideaalia tai tarkoituksenmukaista, että me kaikki muutetaan jonnekin luolaan, jossa ainoana tehtävänä on meditointi aamusta iltaan. Sellainen elämäntyyli ei ole ehkä ihan valtaosaa varten.
enkä myöskään itselleni sellaista halua. Mutta miten sitten löytää sitä läsnäolon kykyä myös niissä päivissä, kun on paljon tekemistä? Ja siitä tullaankin tähän maalaiselämän yksinkertaisuuteen ja niin sanottuun tylsyyteen. Kun ympärillä on hiljasta, ei ole liikenteen melua, ei ole naapureiden melua, on lintujen laulua ja tuulen suhinaa puissa. Jää enemmän tilaa sille rauhoittumiselle ja hiljaisuudelle. Mulla voi olla mielessä monta asiaa, mitä mun pitää esimerkiksi töiden takia tehdä, mutta mun on helpompi ottaa lepotaukoja ja semmoisia hiljaisuustaukoja siitä, mitä mä oon tekemässä, kun ympäristö on rauhallinen. Kaikenlaisissa ympäristöissä pystyy varmasti löytämään enemmän sisäistä rauhaa, mutta mulle tällainen tapahtumaköyhä ja hiljainen ja vähän tylsä ympäristö on sellainen, jossa mä löydän sen sisäisen rauhan paremmin. Ja jos tylsyys on keino löytää sisäistä rauhaa, niin samalla se on keino ajatella asioista vähän uudella tavalla ja löytää semmoisia luovempia näkökantoja. Kun menee ulos harmaana pilvisenä päivänä, kun jo odottaa, että tulispa se kevät ja että tämmönen loskakeli on kyllä aika ankeeta, voi löytää ihan uudenlaisia kauniita yksityiskohtia sieltä, kun katsoo niitä vähän sellaisella uudenlaisella asenteella. Ei etsi pelkästään välttämättä sitä aurinkoa ja muita kevään merkkejä, vaan ottaa vastaan sen tilanteen sellaisena kuin se on. Niinpä mä oonkin sitä mieltä, että tylsyys ei ole huono asia, vaan se on keino tai mielentila, joka voi johtaa läsnä olevampaan, luovempaan, yksinkertaisempaan ja hitaampaan elämään. Lisäksi se on tosi henkilökohtaista ja vaihtelee ihmisen mukaan, että mikä on tylsää elämää, minkälainen on tylsä ympäristö. Mutta varsinkin mulle itselle tuntuu usein, että jos on ollut paljon menoja ja arki on ollut kiireistä, mä oikein halajan sitä sellaista tylsää, tavallista arkea. Jotenkin siinä kiireiden jälkeen huomaa sitten myös tavallisen arjen ihanuuden ja osaa arvostaa sitä. Minkälainen sun mielestä on tylsä ympäristö? Vai onko sellaista olemassakaan? Tuleeko se tylsyyden tunne jostain muualta kuin ympäristöstä? Ja onko yksinkertainen elämä maalla tylsää vai päinvastoin jotain ihan muuta? Jätä kommentti, ota kanava seurantaan. Voi hyvin, pidä itsestäsi huolta. Nähdään pian. Moikka!